Jasso, jaha. Oikein hyvää sunnuntaipäivää. Iltapäivän puolellehan se tietenkin kääntyy jo. Kääntyy jo täälläkin Kostea on, märkä on keli, oikein semmonen tyly keli. Sattui tälle päivään. Tuli aivan semmoset plussakelit. Märkää paskaa, vettä, räntää sataa. Ja onhan tuota lunta nyt vähin kuitenkin. Joku, mitähän tuota olisi. No se nyt tietenkin vähän puonu, mutta joku 10-15 senttiä sitä varmaan on ollut tässä Siinä on kotitalousrattori on parkissa näkyy ilman nostolaitteita. Joo. Ajattelin tossa, että pitää sitä jotakin videon tynkää tässä taas kun olen vähän aikaan mitään kuvannut, kun ei ole ollut oikein aiheen tynkää tuossa ja. Semmosta hommaa. Niin kuitenkin elossa oloilmoitus, että hengissä ollaan. Mihinkään ei ole kaottu täältä. Tässä ajattelin, että nyt kuitenkin kun aiheen tynkää tähän siunaantui, niin olisi vähän semmoista pikkusta yllätystäkin tiossa. Tai en tiedä, onko se nyt niin kaikille yllätys, mutta vähän kuitenkin semmoista esittelyvideon poikasta. Että niin. Lumitöitä en ole tehnyt, vähän olen polkenut sitä tuossa, että tulisi pohjia jonkunlaisia. Ei lähde kaikki kivet sitten matkassa, kun sitä alkaa ryysäämään lunta, niin vähän olen sitä polkenut. Jos tämä nyt sattuisi, että se tässä viikon aikana vielä kylmettyisi tuo keli, että se pakastus, ettei lähtisi aivan kaikki lumeet pois. Niin. Vähän, että jos tulisi pohjia, niin olisi sitten nätimpi tehdä lumitöitä, ettei lähtisi kaikki nurmikot ja kivet matkassa. Joo, semmonen tässä on kaikenlaista taas touhuttu ja tehty ja vähän vaikka mitä puuhattuja. Niin nyt olisi semmonen esittelyvideon poikainen tässä nytten. Näin sunnuntaipäivän ratouksi. Märkä on kyllä keli, mutta ei sille voi mitään. Pitäisikö minun pitemmittä puheitta tehdä päästään nauttimaan tästä esittelyvideon parista ja näyttää mikä se on. Kattokaapa muuten mikä lippalakki meikäläisellä on. Herra Hirvi, YouTube. TikTokista myös tuttu ja YouTubesta. Tuli tuossa mieleen, että käykääpä tilaamassa Herra Hirven kanava ja katsomassa. Niin siellä tulee hyvää kontenttia YouTuben puolella ja TikTokissakin aina välillä. Vasta sillä tuli tässä joku aika sitten 1000 tilaajaa täyteen. Että aika hyvin silloin lähtenyt se tubetushomma Herra Hirvelläkin käyntiin. Niin käykää katsomassa, jos kiinnostaa. Siellä on metsäaiheisia videoita. On ja vähän muitakin maataloushommia sun muita. Niin. Mutta joo, pitemmittä puhetta, ettei menisi koko ilta aikaa aamuun asti. Niin. Tämähän minä tästä tossa saisin teille kertoa. Isohan tämä on Komahootor. Aivan kauhean iso. Vittu kun tippuu vettä puusta.
tuosta kuusesta. Joo, tämmönen mahdottoman iso. On siinä korkeutta sillä on. Hyvä, että se tähän pihalle sopii etes. Sopii etes, mutta pitemmittä puheitta. Mikähän se meillä mahtaa olla? No mikä se siinä? No setorihan se siinä. Ja malli on tuommoinenko 4340. Tämmönen karamelli tuli nytten hommattua tuosta. Popcatin myin, se lähti Rovaniemelle. Sattu löytyy, tai sattuko nettikonetta selasin, niin löytyi tuolta Oulusta tämmönen yksilö sitten. On kyllä harvinaisen siistikin. Ja kaiken lisäksi vähillä tunneilla. Tämmönen setori, nelivet. Kuormaajaa siinä ei vain ole, mutta onhan meillä kuitenkin lumilinkosi. Linkosihän tuli, sain siihen puhuttua lingon matkaan TR:n 240 linkoja. No on tällä lingottu muutakin kuin pölylunta. Ei tämä aivan uuden veronen ole, mutta käytetty linko. Ja kyllähän tuo näkyy pyörivän. En ole lingonut vielä kertaakaan, mutta kokeillut tuossa, että se pyörii. Semmosta. Ei ole vielä sen vertaa lunta ollut. Lingota tarvii. Ei ole niitä pohjiakaan ollut, niin ei ole viittinyt linkoilla. Tämä tuli Mites tämä tuli? Mites tämä tuli? Keskiviikkona tuli, joo. Keskiviikkona tämä tuottiin mulle Tuottiin tämä setori. Kyllä tämä tässä, mitä nyt on tutustunut tähän. Ja eilenkin kävin tuolla laukottamassa sillä tien päällä. Ei sitä kyllä niinku ajaa tarvittaa. Se menee kyllä kuin junaa tien päälläkin. Ohjaus on kyllä niin kevyt kuin mahdollinen. Tämmönen TR-linko tosiaan. Ja. Renkaat on hyvät vielä. Eturenkaat on vähän kulunut. Näyttäisi vähän, että on taittu neliveto päällä ajaa tien päälläkin. Mutta on kyllä kerrassa niinku siisti. Nyt löytyy yksilö. Moottoriakin kun katsoo, niin ei kyllä niinku ulkopuolelta vaan öljyä. On kyllä niin kuiva kuin olla ja voipii. Joo, tämmönen setori. Tässä on, olikos tässä konetadasta katsoin, niin 61 heppaa hevosvoimaa, kun tässä nyt oli. Että mikä se malli nyt on, mistä tämä on niin päivitetty versio sitten. Että tämä on 95 mallia, 95 vuosimalli on tämä setori. Kompurakihan siinä on ja semmonen. Käydäänpä katsomaan täällä ajokeittiössä, miltä täällä näyttää. Sanotaan näin, että ei se kyllä niinku uudelle paljoa häpeä. Että niinku tunneistakin voi päätellä, että ei tällä kauheasti ole ajettu.
ainakaan sontatunkialla ole isommin revitelty. No penkki on tuosta on vähän penkipäällys tai tuo kangas, mutta muuten on aivan muuten on kaikki niinku ehjää. Ei ole niinku revitty mitään sisustuksiakaan sillä lailla niinku näitä niinku joissakin rattoreissa, niin nehän on saatana niin revittyjä, ettei sinne viitties mennä koppiin. Käyt katsomassa. Niin Setorissahan on tietenkin takalasin lämmityskin, jos ei kaikki sitä vielä tiedä. Sehän tässä on ylellisyys kans Setoreissa. Miten onko kaikissa Setoreissa, mutta on se vissiin aika suuressa osassa on niin. Joo. Siellä on grammaria, rammaria, ramohvonia siellä ja siellä on puhaltimet ja pyyhkijät ja kauheat suppari-kaiuttimet ja tuntejahan tässä on kuule. Tuntejahan tässä on meillä noinkin paljon. 2809. Että ei tällä kauheasti ole ajettu siinä 5 vuosimalli rattoriksi, että Niin, ja tämähän on vielä kuule niin kaiken lisäksi suunnanvaihtajamalli. Siinä on tässä on suunnanvaihtajakeppi. Tämmönen Setori, niin Joo, jospa tällä nyt touhuilis. Tässä on rattoria kyllä nyt mitä tarvii. Pitkäksi aikaa rattoria. Loppuiäksi on rattoria tässä, niin kuin Metsämani sanoisi. No, onhan siinä nyt rattoria loppuiäksi, onhan siinä nyt rattoria. Tietenkinhän siinä nyt. Joo, tämmönen timantti karamelli tai nukara, mutta onhan tämä nyt siistissä kunnossa kun ajattelee, että ei ole millään rönsypetterillä ollut. Tietenkin joitakin valoja tässä nyt on vähän, tää katella sulakkeet ja nuot oli joitakin valoja pimeänä, että täällä on kaikki pelaanut, mutta käydään niitä läpi ja tietenkin LED-työvaloja laitella ja semmosia. Niin ja tuolle jos sattuu Laitakankaan konepojat kattoon tätä meikäläisen videoa, niin hänhän värkkää kans Setorien kanssa, on se Metsämanin vanhan Setorinkin herättänyt henkiin ja kunnostellut, niin tässä tämä parikytki. Niin, on mulla kirjakin tähän, mutta en ole sitä vielä ulkoa kerinnut kaikkia opiskella, niin säätö tähän parikytkimellehän on varma, että tähän pystyy säätämään. Jotenkin tuntuu, että se, tai se irrot sillä niinku, kyllä tai kun veät tuon kahvan ylös se irrottaa, mutta menee kuitenkin sillä, että se ei aivan niinku kunnolla sitä kytkintä irrottaisi, että se pikkusen niinku jurraa, että ulosottoa. Mutta kyllä se päälle sitten menee. Melkein aivan hyvä, että sillä että rattori juuri käypi, että kyllä se niinku päälle menee ja se tuosta kun vetaset kahvasta se sitten pysähtyykin linko jonkun ajan päästä ja kun löysäät se lähtee taas pyörimään. Mutta siinä varmaan on joku säätöhomma tietenkin. Tietenkin sitten varmaan on Joo. No niin, mikä se nyt haukotuttaa sunnuntai-päivänä, niin tämmönen homma. Tämmönen Setori tuli. Niin ajattelin, että tää kattoa, onhan sillä säätömahdollisuus tietenkin tuolla
Laijerillahan se varmaan liikuttaa tuolla parikytkimen vipua. Tietenkin onhan se voinut, kun näin vähän on ajettu, että jos se on seisonutkin vaikka jonkun aikaa, että sillä oli ajettu vähän aikaa, niin sehän voi, että sekin edesauttaa sitä, että se ajan myötä alkaa se herkistyy sitten. Ajokytkin kyllä pelaa aivan. Ei ole mitään moittimista. Semmosta. Joo, tosiaan tämmönen yksilö me löytyi. Onhan tämä tietenkin Raptori ja linkoyhdistelmähän onhan se paljon parempi, kun alat jollakin kauhalla sitä lykkäämään. Ja viime talvenakinhan sitä lunta oli aivan sillä lailla, että sitä sai lykätä asti. Olihan se tietenkin tuo, kun Popcatillakin sitä lykkäsi, niin sehän oli pitkin kartanoa lumikasoja. Joka nurkka täynnä sitten. Tällä yhdistelmällä saapii kuitenkin ne lumet melko lailla kauas lingottua. Ei tule niitä vallia tai niitä kasoja niin herkästi. Mutta kyllä sitä tällekin talvelle varmaan sitä lunta kerkeää tulla. Joka talvihan sitä on tullut. Joo. Tämmönen se tori, se tuli hommattua. Katsotaan, eiköhän se nyt vinkkeensä näytä. Hän voimme kokeilla tätä käyttää käynnissäkin Jos tämä ietiäkin lähtee, sitä ei tiedä. No sehän lähtee. Sehän lähti käymään. Joo. Mittarikin peli. Joo, kyllä minä tässä joku aika tuossa poljettelin lunta, että lämmin kone on. Ei sen puolen ole nyt. Joo. Saa nähdä sitten, että tästä sitä nyt. Eiköhän tästä jonkunlaista videoa tule talven aikana. Ainakin tietenkin pakollisia linkousvideoita tai kuitenkin yksi pakollinen. Yksi pakollinen kuitenkin. Eiköhän sitä jotakin muutakin pian keksitä sitten. Muutakin jännää. Mutta katsomme. Sievästi se kyllä käytiin. Tämähän ei ole turbomalli. Täällähän on sitten tosiaan nostolaitteen hallinta ja lisää hydrauliikan hallinta ja sun muuta. Tuo oli tosiaan tuo suunnanvaihtaja. Sekin on, se on synkronoimaton on tuo suunnanvaihtaja, että se pitää Raptori kyllä pössäyttää koko. Ei passaa vauhtissa laittaa suuntaan. Tässähän on normaalisti sitten vaihteet ja aluevaihteisto ja sitten on ulosoton valintakykki. Eli siitä valitaan. Tää nyt ei ole niinku ulosotto. Nyt on pumppu. Sitten kun veät, oliko se 1 pykälän, niin silloin on pumppu ja ulosotto päällä. Ja oliko sitten seuraava sen, että se oli vapaa. Ja oliko sitten viimeinen asento, että se tai siinä ei ollut niinku pumput ei ole päällä. Ja sitten olikohan sitten ajovoimanotto oli se viimeinen. Vai olikohan tässä ajovoimanotto? En itse asiassa muista yhtään kun kirjaa katsoi, mutta
Tuossa näkyy kuitenkin on osinkoulut näkyy tuossa. Vaihtekaavio ja tuo näkyy tuossa. Että tämmönen joo. Sammutetaan pois. Sammutetaan pois, otetaan aulainenkin pois. Niin. Joo, tämmönen karkki. Se tuli karkki, mutta setori on nyt. Ensimmäinen ei ole setoria ollut meikäläisellä. En muista, että en ole tainnut setorilla koskaan. Olen minä semmosella uudemmalla Zetor Majorkossa. Semmosella olen ajanut joskus, mutta muuten olen niin tämmöisellä vanhemman mallin Zetorilla ajanut. Kyytissä olen joskus nuorena poikana ollut. Yksi kaveri kulki rehusiiloa. Olin kyytissä. En muista mikä oli. Olisiko se ollut 7745 sitten. Joku en muista sitä, mutta tosiaan kattoluukku. Aurinkolippa puuttuu. Niitähän saapii kyllä. Se ei ole ongelma. Joo, tuossa näkyy tosiaan tuo suunnanvaihtajan keppi tuossa, mikä on taivutettu, hienostettu. Tämmönen. Siinä kuuluisi olla pissapoja säiliä, mutta eipä tuota maha tarvita. Sille olla tarvetta. Noin ikkäästi. Joo, tämmönen. Siellähän on sitten hydrauliikan ulosottoja tuolla. Tämmönen systeemi. Että katsotaan. Kun lunta tulee, niin kyllähän se häätyy jonkunlainen linkouspätkä kuvata ja sitten vähän muutenkin tässä kertoilla kokemuksia setorista. Ja jos jotakin huoltohommaa sun muuta tulee, niin pitää nyt koittaa vähän niistäkin kuvata jotakin pätkää. On nämä videot jäänyt vähille, niin ei ole nyt mitään konevideotakaan tullut kuvattua. Nyt ei varmaan talven aikana tulekaan konevideo. Vähän muita hommia tuossa meinasin talven tehdä. En konehommia, mutta autopuolelle enäämpikin liittyy. Mutta kuitenkin näitä rattorin parissa kuitenkin värkätettäisiin. Jotakin kuitenkin. Eihän sitä koskaan tiedä mitä jännää sitä kehitellään tässä. Tässä talven aikana. Mutta en mietiä mitä minä osaisin tästä muuta kertoa. Tämmönen kuitenkin pikainen tämmönen. Mistään vielä tiedäkään, mutta kuitenkin niin setori on nyt talossa ja tämmöstä. Mutta kerrothan kokemuksia sitten tässä talven mittaan, miltä se vaikuttaa tämmönen setori, että tekeekö sillä mitään. Eihän ne huonojakaan vissiin ole. Onhan näitä paljon setoreita on joilla tehdään töitä. Uusia ja vanhojakin vielä. Mutta joo, ei kai siinä sen kummempaa. Minä pistän sen Herra Hirven kanavan linkin tuonne videon kuvauksiin. Ja niin, ja se Laitakankaan konepojatkin voi muuten värkkää setoreitten kanssa. Setori, sanotaanko näin, että mitä olen seurannut sen videota, niin oikea setorispesialisti. Tietää kyllä melko paljon setoreista. Käykääpä vilkaisemassa sekin. Olen saattanut joskus mainostaakin tai mainitakin sen kanavansa, mutta tässä nyt samalla. Kun tuli tämä setorin esittely tässä nyt
ajankohtaiseksi, niin semmonen. Mutta ei kai siinä. Näihin kuviin, näihin märkiin tunnelmiin vettä sattaa, niin katsellaanpa tässä. Palataanpa seuraavassa videossa. Onko se sitten jo linkousvideo vai mitähän on, mutta palataan astialle ja katsellaan. Tämmönen se nyt on. Popkatti lähti myisen ja tämä tuli sitten Oulusta, löytyi tämmönen setori. Ei siinä, katsellaan ja palataan seuraavissa videoissa. Se olisi näihin kosteisiin vesisateisiin tunnelmiin, niin se olisi tältä erää minun puolestani näkemisiin.